Kirjailija Tuomas Muraja, ymmärrätkö, että kaikkea mitä sanot voidaan käyttää lukemisen edistämiseen? Ymmärrän. Oletko kirjoittanut hiljattain uuden teoksen? Jos olet, niin tunnusta ja kerro teoksestasi. Valitettavasti olen julkaissut viime syksynä 2021 muistelmateoksen suomalaisista rauhanturvaajanaisista. Mutta sen takia, että tuli 30 vuotta täyteen, kun ensimmäiset suomalaiset naiset lähtivät Lähi-itään. Ajattelin, että se on tärkeää. Oletko syyllistynyt joskus valtavan inspiraation valtaan joutumiseen? Jos olet, niin paljasta yksityiskohdat. Kun tein perustuloaiheesta kirjaa, niin Kelalta kehdattiin kysyä, että kuinka monta tuntia teen töitä. Ja sitten kun vastasin, että 24 tuntia päivässä, he suuttuivat. Kerroin heille, että joskus herään 4 yöllä, koska olen saanut valtavan hyvän virkkeen päähän ja se on pakko kirjoittaa saman tien ylös. Teen siis töitä sunnuntaisinkin, öisin, päivisin. Kirjailijan työtä ei mitata tunneissa. Oletko syyllistynyt tai meinannut syyllistyä asiavirheisiin teoksissasi, tai onko faktan tarkastuksessa ollut aukkoja? Jos on, niin kakista ulos varoittavat esimerkit. Vaikka olen faktan tarkistaja ja tämäkin kirja kirjoitettiin 6 kertaa uusiksi, niin sinne pääsi sitaatti väärään kohtaan. Sitaatti oli pilkulleen oikein, mutta se oli väärässä kontekstissa. Kun puhuin suomalaisista rauhanturvaajanaisista ja heihin kohdistuvasta syrjinnästä, niin otin eräästä tekstistä selkeän sitaatin, jossa sanottiin, että tämmöinen vie aikaa, että ihmiset käsittää, että tarvitaan lempeää johtamista eikä syrjintää. Mutta haastateltava puhuikin siinä Afganistanista eikä suomalaisista rauhanturvaajista. Jouduin pahoittelemaan tätä ja sitten se on seuraavista painoksista pois. Se oli sinänsä tärkeä kommentti, mutta se oli väärässä paikassa. Ja se kirja on silti validi ilman tuotakin kommenttia. Oletko julkaissut myös muuta kuin kuulustelun alussa paljastamisen teoksen? Oi ei. Syyllinen. Haluatko kertoa hieman teoksista? Joskus kirjailija joutuu erikoisiin paikkoihin, kuten kuvauksissa pukeutumaan perustulokoekaniiniksi. Kaikkea sitä joutuukin. Siinä on pikkupoika Afganistanissa. Muistan, kuinka silloinen ISAFin komentaja, italialainen kenraali, oltiin siinä rivissä, niin hän tuli mun kohdalle, ei kätellyt, vaan otti kiinni tästä kuin pojan viikaria, sisilialaista pojan viikaria, että miten äiti on päästänyt lapsisotilaan paikalle. Aiomme julkaista tämän kuulustelun kaikkien kuultavaksi. Millaisen viestin haluat lähettää lukijoillesi? Tämä on siis nyt fakta. Kannattaa aina lukea ja kuunnella kirjoja, koska milloinkaan ne tiedä, mikä sana jää viimeiseksi. Kiitos. Nyt ihan tällä tavalla kaverin puolesta näin kyselemään, että faktan tarkistuksesta. Pyöriikö tämä vielä?